No niin, tervetuloa mukaan Masikka 61 pelin videoiden pariin, ja tuli tässä tunnin katkos tähän peliin nyt niin videoiden kuvaamiseen, kun leikkasi koko näyttö kiinni kuumenemisen seurauksena. Joudun ottaa keskusyksikön pois kokonaan, kaikki johdot irti, ja vien tuon työpajaan ja otin tuon lehtipuhaltimeen ja puhalsin siitä pöly pois. On ihan valtava pölypilvi lähti sieltä keskusyksikön sisältä. Oli kerännyt sinne valtavasti pölyä. Pölyhän sitten vastaavasti lämmittää sitä, kun ei lämpöä pääse vaan haihtumaan, vaan on siellä niinku pölykuoren alla, niin sitten se on vähän huono juttu. Niin se on sitten pölyt pois puhallettu ja katsotaan sitten, mitä Konanex tästä pelistä tulee. Pääsin kyllä Konanexille niin kuin tähän aloituspaikkaan tänne asti pääsin. Sain ladattua sen aikaisemman videon siis silleen, että siinä ei ole ongelmia siinä videossa, mutta kone vaan leikkasi kiinni sitten kuumentumisen seurauksena. Silloinhan tässä oli niitä yli-ilmoituksia, että kuinka yliteho on, niin varmaan siitä justiin johtuu, että oli niin kuumennettu kone, että alkoi keittämään näytön ohjaimet ja kaikki koneessa. Pölyn takia, niin hyvä välillä puhaltaa pöly pois. Olen monta kertaa meinannut, se on monta kertaa leikkanut tässä kiinni ja ajattelin, että varmaan se pölystä johtuu. Ja en ole saanut aikaiseksi sitten tuota puhaltamista, mutta nyt ajattelin, että nyt puhallan sen pölyt pois sieltä. Ihan valtava pölypilvi lähti sieltä koneen sisällä sisuksista, mutta onhan se niinku turvallisempikin sitten kuumentumista vähentävä vaikutus, siis kone taas toimisi normaalimmin. Tuo toinen konekin on varmaan, se nyt ei ole niin sama asia, kuin se ei ole lattialla, mutta täällä tuolla lattialla tämä kone, niin sit se meidän settikin pitää painaa. Panna settingiä, panna taas tuossa kontinoi. Jatketaan videolla 25 Konan Exilesistä, videon numerolla 1799. Tänään on 13. päivä lokakuuta, ja tämän video julkaisen tämän videon numeron 25, 7. marraskuuta, ja meidän se tuossa tehdään vielä tuon 26. osan tässä, että joka siis 11. marraskuuta. Sitten lapussa ei ole merkintöjä enää Konanexilla, ainakaan vielä. Niitä tulee kyllä myöhemmin, mutta sitten meillä on kuukaudeksi Konanexilla siitä kuvattu, josko vielä kaksi videota tämän ja seuraava teen, niin sitten keskityn muihin peleihin. Joo. Muihin peleihin täällä Steamissä. Konanexilla siitä jää sitten niinku videoteko tauolle sen jälkeen 26. osan jälkeen. Ja mikä se riitä kuukauden. Kuukauden siellä on kauhean luola, menee joku maa sisään. Kukahan nää pelikin keksin. Kyllä on vaativa peli kaikenlaisille pelaajille, on hyville ja tämmöisille aloittelijoille. Siellä on taas päivä. Mitäs mun piti tehdä? Mites? Mulla on noin kivet ja puut vielä mukana. Mutta taisi puuta hammaa. Puu on loppu. Sitähän mun piti mennä tekee. Piti mennä katsoa, mistä sitä puuta hakisi. Tuolla on tullut puut takaisin. Aloittaa pelin aina ja sitten se tulee takaisin. Mennään katsomaan, jos me mentäis kuitenkin tonne helpompiin paikkoihin puuta hommaamaan. Siitä on tosta on niinku kivet hävinnyt. Eikö tossa ollut kiviä aikaisemmin? Nyt siinä ei ole kiviä. Ilmeisesti toi mun rakennelma on hävittänyt tosta kivet molemmin rannoin. Tää on ihan vaan autio. No eikö se haittaa mua?
jalti jompi. Tuolla on kiviä. Mä en tässä viittynyt rantaa asti tehdä itse. Mitäpä tänne? Tuli tuolla kun miehen tuli. Se ei kyllähän kyllä tule. Oh, on ruoka loppumas. Mennyt keltaiselle ruoka. Kyllä kun nytään tuossa on tuollainen värit. Kannattaa seurata näitä. Luokka loppumasta. Pitää ottaa tuolta vähän kalaa tosta. Heitetään kalaa naamaa. Jotakuinkin täynnä masu. No niin, nyt me taas on hyvä kerää täällä. On se rokotsiivi siellä. Sillä käsi. Käsi. No, me tehdään uusi. Vähän aikaa meni. Nyt on taas uusi. Vähän heikkoa tykohan täällä on. Se on toi kylä. Reunaa pitkin taas. Ne liian alas tonne, ettei ne aktivoida noin. Mennään tänne päin. Tuolla. Näitä. Katsotaan 83%. Tätäkin tästä samaa. Tulee rauhallista. Tässä saa rauhassa tehdä kuitenkin. Silleen toimintaan siihen. Tuosta parkuu.
mäen päällä, jossa on nälkkää enää. Niistä. Oi, 97%. Nyt otetaan toi pois ja juostaa tänne. Saas vaan tohon. Tommonen tohon, niin vaikka suorana ei sitten tuosta päästäkään tästä. Tänne ei saa tuota, niin jos me saatais tohon tehtyä semmonen tolle puolelle pitäis panna varmaan tevaas. Tää meillä on oikeastaan ongelma. Meillä on puuta niin vähän, missä puusta meillä on. Tässä puuta on. Niin tosta olisi olla periaatteessa vaikka vielä yksikin seinä. Noin, niin siitä ei pääsi sitten putoa tonne. Tästä ei pääse reunalle putoutusta. Mistä me saatais puuta? Tuolla olisi puuta, mutta se on niin kaukana. Mutta ilta tuossa. Tuolla voisi tietysti lipan tehdä, mutta oikein arvella tuolla. Ei ole puuta, tuollakin on puuta niin kaukana ja tuo päin, nyt sais puuta, kyllä. Sieltä nyt rokotiin noitten kanssa taas tapella. Täytyy vaan mennä tappeleen niitten kanssa, kun siellä on puuta. Se on kai ainoa tapa mennä sitten sinne. Mä olisin toinen paikka tuolla. Hyppää tästä alas ja... Se on mua auto. Se on kolme poikasta. Kolme poikasta on se yksi aikana. Mitä noin muut lähti? Toi lähti kauhean taas ja juoksee tuonne karkuun. Kaveri kuoli. Tuosta on kiveä tuossa. Mä otan tästä kiveä. Mun pitäis puuta oikeastaan mennä hakemaan. Eikä niinkään kiveä. Puusta on pula. Parkiteen lauta. Tällöin puuta. Thank you.
sen syödä siellä rauhassa. Mitä niistä välitä? Lähtenee pölässä. Tää on pimeä jo. Tää on taas pimeä jo. Hyvä hyppy. Tuolla paistaa vielä aurinko tuolla toiseen rannalle. Tänne vois muuten kalastaa tonne kaloihin laittaa, kun nyt ei voi hävittää. Mä ois tosta nyt kalatomossia. Tämmösiä täällä. Mitä tuohon laittaa? Noita. Hyppy, hyppy. Jaa, taas on yö tulos. Ties kuinka monen kerran. Mä olen vähän ajatellut tässä, että mun kannattaa kyllä melkein vaan rakentaa tätä aluetta. Ja tää on mulle ihan loppuun uusi peli, niin en mä oo samanlainen kokemus pitkin tuolla lähde tulee hämähäkkien kanssa tappelemaan, kun mulla ei ole semmoista kokemusta tästä pelistä. Puuta ei paljon ole, 85 on puuta. Kiviä on noin paljon. Puuta on paljon vähemmän. Puuta ei sitä tarvii välttämättä niin paljon varmaankaan. Kiviä on näin paljon. Sinne laittaa. Voi muuta laittaa. Ei, ei, ei. Aina se ponkasee tolle. Joo, tää on vähän semmos, missäs me jäisikin lihat sinne tonne tänne. Mä muistan ottaa nyt pois ollenkaan.
Mä kyllä näin paljon ruokaa tarve, mitä mä saan näistä. Ihan pilaantunut, että mä en ihan ruokaa täällä. Mut että... Kyllä saan näistä kuitenkin sitten näistä kaloista, kun näistä paistaa. Varmaan tehdä, mietitäis vähän mitä me tarvittais. Tarvittais juoda vettäkin. Me tarvittais varmaan kymmenet noita. Joo. Ja pitää vähän tolle ottaa niitä kun... Joku pukitus on vai sitten. Ei se anna tolle. Pihdä niitä. Tää. Reikä katto olisi halua tehdä tämmösen. Ja kattoikkuna. En tiiä. No joo, me tehdään tommosia. Tän toi jo nuolen taas pois. Tuohon tuohon se. Onks päivä tullu jo? Oi, päivä tullu. Mä vaan olen tää sisään. Tää on kirkas päivä. Mennäs tonne taas. Tääkin voisi tietysti tehdä. En mä viitti tää. Mennäs tänne. Tässä hyvä olla Tuohon voisi tehdä kyllä tämmöstä tähän. Pääsis tänne sitten. Pitäisikö tuohon kulmaakin tehdä kuitenkin? Näistä pystyis tänne tulee tästä tälleen hyvin kävelee. Tonne puolelle seinää tuohon seinän ja kahdeksikko. Tuohon voitais tehdä. Seiskästä. Sitten otais kutosesta. Vieläkö
kun se ulottuu tuonne, onko se kauas. Niin mä tiedän, laitetaanko mä kuulossa. Vai kulttus kiinni. No. En usko noin pitkälle mennä. Mä oon nelosesta tuolla. Hyvä. Täytyy vähän tietää sitten. Joutuisiko tuo kääntää tonne päin, ettei se. Ettei se. Noin päiten. Ja seiska. Tuho. Tuolla olisi kiveä. Mitäs mä ajattelin, kumpaa mä nyt tarvisin, kiveä vai? Kun mun tehdä tähän semmonen kanssa ja hyppypaikka tohon. Tohon noin. Ai. Tohon noin. Näin, tätä me tarvitaan. Mä pystyn hyppää tosta. Tarvittaas hyppää tästä. Tästä, myöskin tästä avasta tähän tasanteelle. No niin, hyppää alas. Otetaan kiveä lisää. Parkkia tätä, että on hankala. Kiveä on niin paljon miskisiä. Pahna aina uudelleen. Kuulemme. Tänne parkkiin. Parkko. Siellä on vähän tarpeeksi. Toi hyvin on tupa. Tuolla noin hyvin. Pärjäisin sen kanssa. Ihan tieten tahtoon. Haluaisin kyllä tapella. Varmaan juoksen pois. Pois. Ja mitäs tässä sitten tehdään? Sitten voitaisiin tehdä nelosesta. Vaikka tuo on yksi nelonen. Tuonne päin, tuossa lähtee tuonne. Joo, no. Tämä nelonen. Tämä on se kutonen tuonne.
tähän kohtaan vaan. Saa se kutonen pois ja tehdään. Nelokka nelonen. Tarvittaisi. Mitä? Kivet ei taas tuo takaisin enää, kun on tonne päin. 7. Tää tehdä tälleen pahnaan, että yksi tälle, niin saan tuota etu. Mutta tuota seiskaan. Nelonen. Tähän. Siinä makaisi, tuossa niin kuin makaisi yksi tossa noin tommonen hirviö. Kutonen. Ei ole enää kiviä. No, ei voi mitään. Täällä on kiviä, kun on ne kaukana vaan ne kivet. No mä pääsen tästä juokseen tonne. Tätä lähtee tuolla puolella, joka ei oikein mitään. Tuolla on tosin kauempana, mutta siellä on myös nyt vihreitä. Mitä noille tapahtuu, kun mä teen tuon tonne? Häviääkö mä kaikki tuossa? Loppuu nautio saari siihen. No, ei paha sitten vihollisiakaan. Sieltä on nyt voi. Täältä puuta. No ja tuolta takasin. Tuolta ylhäältä saisi kyllä puuta. Mites me nyt puuttuu? Se on mentävä. Sittava. Otan tommosesta. Ehkä mä, onks mä hitaampi sitten, kun mä oon tavaraa enemmän. Mä voisin mennä vähentämään vähän näitä tavaroita, mitä mä oon saanut, koska jos mä oon 59%, niin ilmeisesti se hidastaa tätä tyyppiä samalla. Mä oon painon enemmän näistä tavaroista. Jos siellä on tavaraa enemmän, niin se varmaan hidastaa sitten. Mä tulet kaikkea kiveä haluta tänne. Nois vaikka tonne.
No joo. Tää on tämmöstä. Ei mulla yrittää sieltä rautaa kerää sitten. Saa vähän kerrallaan saada samaa rautaa kivistä. Toinen hirviö, iso hävinne, koska on vielä. Mennään tonne. Tota täytyy... No. Mennään tonne. Kai sit täytyy vaan taas taistella, kohta mä saan uuden levelin. Nyt taistelu tuolla levelin tukas taas kylmät levelit. Leveli tuli. Huolellisesti teen vihollisia. Laitetaan tästä kiveen. Oi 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 oi. Mä hakee puuta tuolla. Missä tää on? Oho! Sehän onnistuu jopa. Mä yllättäen tappamaan sen. Yllättys. Yleensä mä en tuolla saanut noin pikkuasioilla. Tällin puuta. Miks mä tulin tänne? Täältä saa puuta. Tää ei kyllä mun rakentamiset haittaa täällä ylhäällä. Se. Otetaan sitten. Kyseinen kirvi on sitä. Mä voittasin sen kiinni kyllä. On parempi armori nyt. Noita toukkia, niin saan tuota hieman parannettua ne. Jääkö se, jääkö se siihen? Neljä vaan prosenttia vai se vaikka näyttää punaiselta. Kestää niin kauan kuin päivä. Krokotiilta, näin. Alahan.
pitkälti tässä. Sillä on aikaa. Toi on mato. Katoisko noin pitkään mennä? Taas tuota ase. Tuolla on yönoja tuolla. No joo, se rokotiivi tulee tänne. Rokotiivi kiipeää. Tuolla se kiipee näistä, tuolla se kävelee. Näin pitkälle tulee ylös, tuolla se kävelee, kattokaa. Tulee ylämäkeä, tuolla kiipee tonne huipulle. On kaukana vesistöstä. Mikä sekin on matkaa? En tiedä. Tuas taas pois täältä. Mä hakkaan tästä kiveen. Tänne asti pääsee. Se rokotii tänne pääsee. Sieltä vamme lähti. Juu. Krokotiivi oli siellä. Tuo on toi hirviö. Uskoon se tänne, tapeltais. Voi tosin kiveä. No joo, se varmaan tulee, mutta me ei ole täällä. Mennään vähän kauemmaks tonne. Tää on toinen hanke menossa, tää on toisessa suunnassa. Tää on tämmösiä ihmeellisiä hankkeita. Mitä hankkeet nää on, mutta... Ilta askeltamassa. Voisinko mä laittaa tohon 7 tuohon? Tuohon. Pimeen kävellä tänne. Täällä lähtee pois. Tuohonkin voisi tehdä kutona tuonne kulmaan. On vesi kylläkin ollaan, mutta ei se mitään haittaa. Se on parempi kävellä tästä. Tässä on tuota... Tuohon kun tuossa niinku... Joo, niin... Ei tiputa tuonne mereen. Pitkä ujentamatka. Tai pitkä ujentimatka, jos tippuu tuonne veteen. Tuossa nyt on seinä. Edes päästä ylös hyppää. Ehkä enää. Pitäisikö siihen laittaa seinää lisää? Täältäkin voidaan tippua. Pitäisikö mennään tästä näin, kun se on niin matala. Vai sit vettä ja vedessäkin varmaan kiipeä, mutta jos sais tohon seinän.
ettei pääse putoa tonne alas. Vetee kyllä vähän. Arveluttaa se. Nyt se loppuu se materiaali. Aurinko laskee. Kyllä se on. Tuohonkin kannattaisi melkein tehdä seinä tuohon eteen. Tämä toinen kerros. Sisäpuolella ei tarvi olla. Tonne ulos, mutta ei tipu tonne mereen. No joo, tai se on mentävä vaan taas. Hyvä tulos. Tonne sisäpuolella niin paljon, vaikka sinne tippuu ulkopuolelle. Oho, 13 minuuttia aikaa vielä. Mitähän meidän tavaraa tänne on kertynyt nyt? Tuolta retkiltä. Ai niin kuin me saatiin uusia juttuja. Uusi levelikin itse saatiin. Niin joo, saatiin uusi levelikin. Sekin voitais tässä samaa kattoa. Mitäs tää muuta olisi tänne? Noita. Se jumittaa tuolla. Toista kiveä täällä, paljon kiveä. Jaa. Johan on kumma, sai aina jumittaa. Minkälaisia armoreita? Tässä niitä keskitason armoreita, mitä me jo aikaisemmin jo hankittiin, mutta ne ei ollut näitä. Ei. Ne on näitä. Nämä on mediumi. Näitä mediumi armoreita. Tommosen tekeminen ei oo. 80 ton tekeminen vaatii niin paljon tota rautaa, että jos haluaisi tommosen päihin, niin näähän me pystyttäis tekemään nää varmaan. Vaatii sen 8 rautaa, mulla ei varmaan oo. Ei varmaan oo sitä mahdollisuutta saada. Paljon mulla on 8 kiveä, mutta saisin sen vielä 18 rautakiveä. Sitten voitais nostaa tätä armoria. Tehtäisikö me jalkineet vai tehtäisikö me turbaan? Paljon turbaanin arvo on? 6 armoria. Okei. Paljon ton arvo on? 3. Paljon kenkien arvo? 3. Aika vähän on. Nää on nää, mistä me se armoille tähän kertoo. Tuosta me saadaan 45. Ja tästä hameesta me saadaan peräti 32. Eli jos nääkin olisi paremmat, niin olisi varmaan sitten päähinen niin. Ehkä noin käsien suoja, kun käsien kädellä lyvä, niin siinäkin jotain jalkaa voi joku krokotiili hyökätä, voi sitä. Armoria, 109 armoria arvo. Ai niin, me saatiin muuten tosta noin, niin tänne saatiin 6. Otetaan siihen survivalin, joku sanoi, että raakaa lihaa voidaan syödä, kun toi saadaan toi arvo tosta. Nyt me saatiin se. Nyt me saatiin tää Frappobble.
meillä on muut arvothan, meillä on täällä, paitsi Vital Veijo. D. Brels. Siinä on, mikä se on. Emme saada sitä. Pitäisikö tuo voimaa laittaa lisää? Voimaa lisää. Joku sanoo, että Vitalo on tarpeellinen. No, pannaan siihen Vitaloon. Pannaan se seuraava loppukiviä sinne. Melkein päästiin Vitalon se tuohon seuraava tasoa. Elinvoimaa. Jos se nyt sitten auttaa jotain siihen. Elinvoimaa. Mitäs tää Veassi sitten? Meillä on, tää saa 6 lisää Veassia. Raskiiko näitä tuhlaa? Joo. Mikä tää olisi? Insinööri. Saatais tehtyä tommosia. Vois nää itselle vai vois nää niille? Vois nää itse käyttää näitä vai tarvitsisi aina olla sitten se orja. En tiedä. Vähän arveluttaa laittaa, jos se vaatii sen orjan. Mitähän täältä? Miten noihin nyt paljon sattua? Nyt päitä mä en kyllä halua, että on jaksa laitella. Eikä tohonkaan viitte laittaa, kyllä. Se on väri. Eikä näitäkään toi. Tää oli joku puristin. Täällä sai puristaa jotain juttua. Se on oikein muistan. Tää pystyy puristaa jotain. Tarvitaan jossain tekemisissä. Niin se on kuin kahden arvoinen. No mä otan tän. Jos mä muistan oikein, mä tarvin sit jossain jutus. Mä en vaan muista missä. Tuon taas sais kolmosella. Isomman arvon. Koska on tuo tarpeellinen. Noitakin arkulla toimeen tultu. Näistä aseista, kun mä en saa näitä puhua. Näitä vaatis. Nää rauta-aseita, niin mä en saa niitä. Ilman niin sitä juttua mä, missä mä saan sitä taas ilman. No niin, mä nyt tiedän oikeesti mitä mä tekisin. Jos mä täältä ottaisin ton isomman arkun kuitenkin. Ja tää olis ton korjaus. Marmor, Veapon trepaakista. Mä otan tän. Mistä mä en saa enää mitään. Yhden pisteen täällä ei saa mitään. No, tyydytään näihin sitten. Antaa nyt nää jotain voimaa tänne mun peliin. Oho, toinen olisi 272, niin se paljon helppoa olisi noussut. Vähän kumminkin. Mitäs me saatiin uusia ominaisuuksia tänne? Tossako se on? 47, mitä? Hirveän ei me tuommoista pystytä tekee. Mitäs me saatais täältä? Tuossa on toi. Se vaatii ajaa sapepuoleja 8. No se olisi mahdollista ehkä tehdä. Tuommoinen mehunpuristin tai mikä tuo nyt puristin on. Semmoinen voitais täältä tehdä. Tai toi ei ole helppo toi arkku. Miks? Ei se ollutkaan sitten ehkä niin helppo se iso arkun. Oliko se nyt niin järkevä? Tuosta jotain ironia. Tääkin täytyy rautaa. Iron tommosta renkoissa, mistä hän semmos tekee. En tiedä. Ehkä se ei onnistu. Tommosen pystyn tekee. Untink. Musta
on erilainen jousi kuin se, mikä mulla on. Eikö se varmaan se sama jousi on, mutta täällä on muita jousia. Mä tuon mehupilestinen, että täytyisi 8 tommosta. No, mennään se katsomaan. 4, jos mulla niitä oli varastaan. Niin vai. Mennään katsomaan, saa sitten 4 tuuttuu. Mennään sitten pitkään aikaa tänne laitteeseen. Inside board. Vai sit tarvii tuolta resiniel öljyä. Se on varmaan se kalaöljy, mutta toteutuu se merenpohjasta hommaa. 10. Pannaan siihen. Pannaan 50. 205, mutta ei se jotain riittää. 8, kun mä sanon tarvitse. Mutta saa parkkia samaan. Se niitä. Taas tuolla. Yksi. Kuusi. Mä näet vieläkään tarpeeksi. No niin, mulla on 2 niitä. Mä olisin kyllä siirtynyt tietyissä tavallisissa. Laittaa varmuuden vuoksi tuohon yhden. Oi joi, kello on 3.26 ja aika on taas niinku, aika menee nopeesti. Joo, no, mennään katsomaan. Jos mulla piti olla täällä yksi, siis. 2. Mä olin tekemässä. Ai niin sit mehu. Niin sit mehu juttua. Puristin. Mä en muista mitä on tekemässä. Se puristin, missä tää täällä on? Tossa. Katsotaan semmonen. Mihinkään me se laitetaan. Mä en tiedä yhtään kuinka iso tää on. Mennään kattoo, että mahtuuko se tänne. Tässä on olisi tilaa kyllä se löyhä. Mikä iso täällä. Oi joku. Se on ihan... Sanotaan se siihen, miten tää toimii. Mitä? Nahkaako tässä puristetaan? Tää on nahkapuri. Mitä se tekee, kun siitä tulee 3 nahkasta tommosta? Okei vaan. Meillä on nahkaa jossain tää. Saaks nahkaa kiinni? Irrotettua. Haluanko yhden käyttää tähän? Parkki tuo laittaa tonne nyt, kun vaan tässä. Nahkaako tästä laitetaankin tähän? Mitä? Aika. Mitä vähän on mitään? Ykkönen, kello, kakkonen, aika.
ei ole tarpeeksi niitä nahkoja, mitä on enemmän. Ja muu auta. Pelaa sitten uudelleen. Täällä on vieläkään vai? Vai on mitään? Täs kolme. Ei vieläkään. Otis tääkin viisi. Ei valtavasti on mitään. Ei tapahdu mitään, ei tapahdu puristukset mitään. Kuusi nahkaa ei riittänyt. Ei onnistu kuuden nahkaa. No, mikäs siinä olika? Meillä on 75 tommos nahkaa, kokeillaan niitä. Noit nahkoja 75. No mitäs nyt tapahtuu? Ei tapahdu mitään. Ei onnistu. Kolman kraft. En ymmärrä. Ei onnistu. En tiedä miksi. Vääriä. En tiedä miksi ei onnistu. En tiedä miksi ei onnistu. Joo. Mitä se nyt tekee? Ja, jaha. 3 minuuttia. Yli jo. Mä laitan tänne parkkiin. Tää on tommonen. Kellohomma on vähän mystinen. Muista enää miten se toimii. Krokotiili on mennyt joku muualle tuossa. Oliko se sama krokotiili, joka kiipesi tonne? Ei se sama. Eikö se ole joku lampi tuo keskellä? Joo. Semmosta se on. Ehkä me lopetellaan taas tää huippulukeen. Seuraavalla kerralla sitten tiedän mitä teen sitten viimeisessä videossa nyt. Tällä erää. Katsotaan nyt mitä sitten keksitään. Rohkeammin pitäis hyökätä mut kun arveluttaa vähän vieläkin tää omat puolustusaseet. Ei se ole kylällä ja niitten kyllä kans hyökkääminen ei oo niin helppoa. Ei ampuu jousia. Eipä. Ei oikein arvele nyt sitä. Ton alueen haluaisin vallata ton saaren tuot. Se olisi kyllä kova sana. Siihen pitää satsaa sen toi saari itselle, niin sitten saa tuolta kaukaa tonne. Toi on, siellä on kyläkylmä. Se saari nyt tässä seuraavassa ohjelmassa. Tuolla tonne vitsi noitten kanssa alkaa. Toi olisiko toi helpompi suunta kuin toi suunta? En tiedä. Kun katsoo kartasta, niin tuntuu, että tänne päin olisi helpompi lähteä kuin tonne päin. Tonne rautapaikkaakin on ihan älyttömän pitkä matka. Jos mä sanotaan, että mä olen saanut tuota reunaa tehtyä tohon asti. Tonne on ihan hirveä matka, vaikka tän saaren ympäri tekis sen airan, niin et sä pääsis kuin tohon asti sillä airalla. Periaatteessa. Eikä et pääse toisen saartiin. Niin, tänne päin ei se mä tein sitten.
toisaan tuonne joku, en tiedä. No, se on ihan valtava. En mä varmaan koskaan tuo reunasta tai tuossa tuolta käymään. Että en mä usko, että mä... Tai mistä se tietää. Mut että pitkä matka sinne jo. Jos se on tuolla kaukana se paikka, niin paikat on se lumi, ne mammutit ja muut. Huhhuh. Mutta ollaan nyt näitten kanssa, nämä pedot nyt ensiksi selvitetään, krokotiilit ja nää, kun krokotiili on paha vastustaja kyllä. Joo. Näitten kanssa yritetään nyt selvitetään ensiksi ja katsotaan sitten myöhemmin, että muitten kanssa. Kun itse jotain niinku... Me, jos menettää tavarat lähtee tonne, menee kaikki tarvikkeet, niin sieltä käytetään näissä vaatteita kaikki joutuu, kaikki rakentaa vuokulesti. Sekä oikein huvita. Mutta joo, eiköhän tässä missään se rokotii tuosta päältä on. En tiedä. Ehkä se papunaa takaisin sinne sitten. Seuraavassa videossa. Joo, mä täytän että tähän kuviin. Massikko 61 kiittää taas seurasta video numero 1799 ja Conan Exiles 25 osa 1 video vielä. Sitten on koko yö mennyt, kiitos. Niin, en syönä sitä, että ihan jotain muita pelejä teen, mutta tämän siis julkaisen nyt. Että kuukautta melkein aikaisemmin, kun julkaisen tämän videon teille. Massikko 61 kiittää seurasta näkemiin.